No niin, tervetuloa kaikille, mä oon Kossun ollut Seiskään. Nyt me jatkan tätä Detroit Become Humania. Ja viimeksi me oltiin siellä Karan kanssa, siellä Karan ja Alicen kanssa siellä hullussa talossa. Ja päästiin sieltä pois, ja sitten me saatiin se Luther meidän mukaan. Ja sitten me tollaan, mitäs muuta me tehtiinkään tossa. Sitten me siellä Connorilla, oltiin siellä, se oltiin siellä hänkin luona. Ja sitten siellä oli se sumo ja kaikkea kivaa, ja sitten me piti herättää hän lyömällä sitä päähän ja niin. Mut joo, eikä me nyt jatketa ja katsotaan mitä nytten käy. No niin. Ja me ollaan täällä live-paikalla, niin nyt me varmaan palataan Markuksella, kun meidän pitää hakea jotain osia. Tai jotain tällaisia. Ja täällä oli kuulemma vartioita paljon tai jotain. Siellä on tuo, en muista tämän tyypin nimeä. Tässä on tää koko jengi. Oliko tuohon nimi Storm? En mä muista. Okei. Nyt tää on tämmönen sneak-tehtävä. Juoksi. Kiva kun sataa. Seurataan sitten näitä tyyppejä. Tai toi nainen tietää näkee mitä se tekee. En mä tiedä, saanko mä sitä naiseksi kun se on androidi. En tiedä. Jee, meillä on tosi kivaa. Olisiko joku tonne sateenvarjo, se olisi ollut ihan kiva. Mites sitten? Okei, siinä on varmaan joku vartija. Joo, droni ja sitten tommosia ukkeleita. Okay. Niin, onks mä ainoa, jolla on toi ympäri juttu ohimasta otettu pois? Jaji. Joka kerta kun mä hyppään, mä silleen jaji. En mä tiedä miksi. Kukaan ei ainakaan huomaa meitä täältä katolta. Ja mä menen vaikka täältä. Wo! Mä pukasin sen pelin taas. Tää on niinku GTS, kun menee tikkaita. Cyberlife. Eikä meitä tonne päästä, kun siellä on niitä varausia, mitä ne rikkinäiset androidit tarvii. Wow. Joo, miten tosta voi niinku hypätä vaan? Seuraa North. Sen nimi oli North, meni nimi Storm. Joku tommonen ilmaan liittyvä. Teippi vaan sillä tabletilla jotain. Tosi kiva varmaan olla töissä tuolla. Okay. Toivottavasti tää mikä ei mene mönkään. Musta vähän tuntuu, että saattaa mennä jotain mönkään, mutta ei tiiä. Wow. Nää hypyt on niinku, se vaan liitää tossa ilmalla. Hyvä suomi. Wow. En halua jäädä jälkeen. On vähän pelotta. Ollaan ihan just siellä. Tää on vaan niinku konttien päällä parkourimista ja tossa on tommonen drone. Mä oon niin lähellä. Eiks mä varovaa sniikkaa? No niin, mun pitää hoitaa. No niin, mä varmaan tapata meidät kaikki. Arvioi. Jos mä menen tonne mitä mä teen? Jos mä vaan hyppään ton dronin luo. Huomattaisin. Joo, ehkä ei. Jos mä menen kontin päälle. Olisi liian korkealla. Mitä me sitten? Jos mä tonne. Täältä. Tän kontin takaa. Ja sitten me mennään tästä ylös. Roikotaan tästä. Ja sitten wapow! Olis liian kaukana, goddammit. No, sit mennään vähän eteenpäin. Keikutaan vähän ja sitten wapow! Mä näyttää niin tyhmältä, toivottavasti tää nyt onnistu. Eikä kiipeä. Et mä en halua mokata. Sitten parkour. Ja sitten, nani. Ei!
Drone! No ihan hajoo helposti. Oh fuck, mä epäonnistuin. Saisko mä? Okei, mä oon tajunnut, että mun pitää panna kolmioon. Neutraali. Okei, North nyt pitää meistä. Jericho. Ei, Josh. Ei, no mutta kaikki neutraaleiksi. Tutki kontit. Mitä täällä on? Mitä mä tutkitaan sitten nuo. Mitäs täällä on? Joji! Siellä on... Onks toi sinistä verta? Blue Blood. Oh. Mitä ne kattoo? Tää on... Androidi. Etkä kerro. Nappa ei piiloudu. No, ehkä me tähän näin. Nyt oot vaan hiljaa. John ei täällä, se meni kotiin. Noni. En mä halua tappaa ketään. Vapauta! Et... John nyt kuse... Tätä me... There you are. What the hell are you doing? I was inspecting the platform. Everything is in order. Oh yes. Yes, kiitti John. Miten noi, miten toi tyyppi ei näe noita tossa piilossa? Joo, ei niinku yhtään aiste tossa ketään. En tajui ikinä näistä peleistä. Eikö se käänty tota päin vielä? Kiitti John. Onneksi mä oon tehnyt kaikki nyt oikeat päätökset. Mä en halua mokkaa. Tässä pelissä jos mokkaa, niin se on tosi stressaava. On niin, nappaa äkkiä ne siniset veret. Ainakin mun mielestä ne on ne. Tai jotain varausia. Jotain mitä me tarvitaan. Tutki isompi kontti. No missä helkutissa? Onks toi isompi kontti? No varmaan. Jaji. Sitten... Otamme tuon murran lukko. Ja... Okei, vähän helppo ehkä murtaa nuo lukot. Tai silleen niinku, ehkä vähän liian helppo, että jollain puukolla. En mä tiedä. Mitä täällä? Täällä on valmiita androideja. Miksi nää kaikki on tätä tyyppiä? Niin miks ne on noita tyyppejä? Noissa tyypeissä... Vapaata vai sulje? Sulje. Ne ei oo hereillä. Mä en jaksa mitään avata niitä. Ne annetaan niitä vaan niinku olla, koska ne ei oo hereillä. Joo, pudottaudu. Oh! Mä luotetaan Johniin. John on äijä. Kattokaa nyt sitä. Sillä on hieno lätse. Fuck it. John, jos sä kuset meitä jotenkin tän. North on katkera. Come on. Noniin. Noniin. Kato, jos John nyt sä kuset meitä jotenkin, niin mä potkin sun robottiperäsettä niin lujaa, että sä lennät tonne Detroitista ulos. Tai jotain. Down there in the control station. Okei. Human guards. We'll have to get the key without being noticed. Netkäs suicide markers. Our bags are full. We got what we came for. Let's go before they catch us. It's a truck full of spare parts. There'd be enough for all of us. We can't pass this up. Mun pitää päättää. We can't take that chance. It's too risky. Mä sanoisin, että ehkä meidän kannattaisi mennä. Mä sanoisin, että ehkä mennään, koska mä en halua riskeerää sitä, koska siinä kuitenkin käy jotain pahaa. Niin. Sorry North. Noniin. Sorry, mutta eikö me voida joku toinen päivä vaan mennä? Et me niinku nyt käydään hakemaan nää ja sit tulee joku toinen päivä. Ellei ne huomaa. Toivottavasti nyt mikään ei kuse, vaikka mä päätin tälleen. Ku en mä halu riskeeraa sitä. Kertokaaanko se typerä päätös? En mä vaan halu riskeeraa sitä.
Joo. Kun en mä tiedä, musta tuntuu, että vaikka me yritettäis, se olisi voinut onnistua ja se olisi ollut hyvä, mut niinku sitten se olisi kussu. Aina ehkä aina kuitenkin tykkää meistä. Aina. Here androids are free. Niin. Niin, me live in the dark hoping that no one finds us. Free to die in silence waiting for a change that's never gonna come. Niin. Miksi mä vaan lähetä? And I'm not gonna beg for the right to smile. Love or mopot. Died me that knows that I am more than what they say. I am alive, and they're not going to take that from me anymore. Mm. Our days of slavery are over. What humans don't want to hear, we will tell them. What they don't want to give, we take. We are people. We are alive. We are free. Vallankumous. Okei, mä haluan, että nämä tyypit on niinku vapaata ja näitä, mutta mä en halua alkaa tappaa ihmisiä tai mitä. Et Markus, chill. Et voiks kaikki ottaa toi jutun pois ja sit vaan mennä kävelemään, ei kukaan tunnista meitä varmaan. Tai en mä tiedä. Joo, mut kertokaa, että oliks se niinku hyvä vai huono nyt, että mä tein toi jut, että mä en menny hakemaan niitä varaosia. Et niinku, en mitään tehnyt, että ryhmäpallisi laukut täynnä, niin. Että olisi voinut käydä silleen, että joku kuolisi tai sitten se, siinä on mahdollisuus, että se menee hyvin ja se olisi mennyt paremmin, mitä me nytten tehtiin, mutta sitten on mahdollisuus, että se menee ihan perseelle. Että mä haluaisin vaattaa, niin mä en halua mokata mitään. Mut joo, että nyt tehtiin tää, että eiköhän me mennä nytten tohon seuraavaan. Joo. Ja näyttää siltä, että me mennään tonne mennään tänne klubille Hankin ja Connorin kanssa. Hank on varmaan tosi. Ja sillä on krapula. Niin, ja tuolla on poliiseja. Epäilen, että tää poliisi on poliisipuvussa portsarina tuolla. Että, niin. Koetan nyt päästä ulos, Hank. Kiva toi hula tyttö tossa kojalla on ollut. Hänkillä on vitsi hieno auto. Seuraa Hänkkiä. Okei. Okay. Terve konstaapeli. Ai. Joo, tietenkin mä tänne haluan. Siis sä olit silleen, että joo, kyllä me voidaan mennä. Mä oon vaan niinku enemmän ahista. Mä tiedän miten ahistaa, mutta niinku. Joo. Okei. Okay. Maistra! Hei, Rove! Mä oon, joo. Ei mitään. Joo, loistava ajatus, Sarola, kun katsoo mitä mä teen. Terve! Mitä mun mitä? Hank tietää niinku tän tyypin. Hank, kuinka paljon sä käyt täällä? Onks tää, oh god. Tää oli joku spesiaali huone. No. Got more action he could handle. Ha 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 ha. No niin, älä nyt oo kusipää, mä en tiedä kuka sä oot. Pitäisikö löysä joku on? Älä töni meitä, come on! Moro poliisi, jonka aseella mua ammuttiin päähän. Ainoa juttu, mitä mä muistan sen tyypin. Saaks tää kolhuja mitenkään vai? Mikä? Ei. Mä haluut siinä se tabletti, mitä voin kattoo. Oliks se vai joku lattia? No eikö se on toi lattiakuviointi? Analysoi. Joo, mä sanoin analysoi, älä tee sinistä verta minun valmisjuttua. Joo, sarjan numero. Diagnosoi. Diagnoosi käynnissä, kriittinen vaurio.
Tiekompetentti ja kriittinen vaurio. Joo joo, kaikissa on kriittinen vaurio. Okei, sitten mitäs tää mies? Kuinkas pahasti tää on saanutkin niin? Sillä on sydämen pysähdys, ei merkkiä sydänkohtauksia, sydänkohtaus ei ole kuolin syy. Okei. Kuka tää tyyppi on? Graham Michael. Joo. Pituusipaine suolella 18.24. Milloin tää tyyppi tuli tänne? Koska on tietä. Et niinku just tuli 18.23, niin huono tuuri. Tässä on vielä yksi juttu, mitä voitais löytää tästä tyypistä. Tossa kaulassa. Mitä siinä on? Vakavia ruhjoita, kuristusjälkeen, kuolen sun hapenpuut. Okei, eikä toi kuristettiin tuo tyyppi. Musta tuntuu, että toi Android kuristi sit toi tyyppi mottasta Androidin enille ja niin kävi. Joo, sitä näköjään kuristettiin. Jep, sitä kuristettiin. Joo, uhri kuristettiin. Poistu. Mitäs sitten? Jep. Nice. Mitäs tässä? No. Mitä tästä puuttuu? Kai me voidaan. En mä tee mitä se tehdään, mutta peli varmaan antaa ohjeet. Yhdistä. Akun varas laitteessa DOS 4 on alhan. No ehkä tää kestää. Okei. Okay. Ehkä mä osaan. Kyllä mä osaan fiksaa Androidia. Ai. Jep. Ja kiinni. Jesus Christ. Tää nainen heräs. Ja se sanoo RA9, niin come on man. Sammumiseen. Rauhoittele. Joo joo. Niin mitä tapahtui, mitä tapahtui? Faktat. Noni. Okei. Niin, tapoit sä se. Oot sä yksi? Oh-oh. Mikä malli? Oh shit. Ja se sammu. Mä saatiin aika hyvin tietoa siitä. Mä pitäis kysyä varmaan siltä omistajalta, että mikä se toinen malli. Varmaan. Ei. Okei. Jotenkin. Tästä tulee kiva. Maybe an eyewitness, somebody who saw it leaving the room. I'm gonna go ask the manager a few questions about what he saw. You let me know if you think of anything. Okei. Okay. Etsi Androidin silminnäkijä. Tää tyyppi vaan tanssii tässä. Terve. Come on. Hank, mä tarvii sua. Hank. Sorry, kun häiritse. No, ehkä mä vaan tarvii sun apua, että sä avaat tää masina, että mä pystyn juttelemaan. Ei, kun ajattelin jututtaa sitä. Mä nyt idiootti. Uh-oh. Mä voin maksaa takaisin henki. Se tulee katsoa. Mitäs Hank on tänään ostellut? Okei, okay, kiva. Joo. Ei. Pitäis mua oikeesti.
luotaa. Mitä tarkoittaa? Mä en tiedä mitä tarkoittaa luotaa. Okei, okay, paikana epäilty. Siinä. Kuka tää on? Sinitukkainen kohti, jos on tosi kohta sisien kenttiä. Okei. Okay. Oliko tässä mitään muuta? Mitä mä pystyn huomaamaan? Nope. Okei. Okay. Jep. Vitsi, ensimmäinen tyyppi, ketä me kysellään. Oh-oh. Tää tyyppi saattoi nähdä jotain. Ehkä vaan tilaa jotain tyyppiä. Okei. Okay. Meidän pitää olla nopeita. Meni tänne suuntaan. Eikä skanna. Tsekataan tää tyyppi. Kiva, Hank vaan teleporttaa tonne. Okei, okay, tää ei ollut mitään. Se ei ollut mikään tärkeä androidi. Näkiks tää mitään? Tää on tosi stressaava. Kannaa kaikki kriipit tyypit täällä. Okei, okay, tää ei nähny. Mies tää, joka tanssii tässä? Näet sä mitään? Siinä. Siinä. No niin, se meni tonne huoneeseen. Punainen huone. Niin. Sitten varmaan joku näistä tietää, että missä on. Tai mitä sitten tänään pelasin, kun meni jonnekin Android klubille. Ja tää mies kattoo. Loistava. Siniseen huoneeseen. Come on, toivottavasti meillä ei lopu aika. Joo, se on oikein. Hyvät tanssiliikkeet, jatka samaan malliin. Meni sinisessä huoneessa ketään, joka tietää mitä tapahtuu. Sinä. Hyvä, kun Hank vaan teleporttaa tonne. Ja mun pitää tota... Mun pitää fiksata mun kamera kohta. Ei. Tää ei tänne nää mitään. Okei, okay, oottakaas hetki. Noni. Nyt jatketaan. Ja me pitää nopeetti se. Mitäs? Tää näet sä mitään ihmeellistä? Joo. Ei. Tää ei nähny mitään. Mitäs toi, joka siivoo tossa, onks se androidi? Teet virheen jossain, okei. Okay. Tulikohan se takaisin sitten? Mites mä katon tää? No mä en vaan katso tästä mitään. Jos mä kysyn tätä. Niin, kääntykää se sitten pois. Tossa. Se piiloutui huoneeseen. Okei. Okay. Noni. Se meni... Kumpaan huoneeseen se meni? Minuutti jäljellä. Tänne huoneeseen. Se poistui huoneesta. Okei. Okay. Noni. Mun loppuu aika. Come on. Me katsottiin tää ja täällä ei oo mitään. Olet varma, että se poistui huoneesta. Mitäs tää tyyppi? Näet sä mitään ihmeellistä. Siin. Aa, se meni tonne. Tänne.
Tosi hullua. This is crazy, man. Se meni tänne päin. Wait. I'll take it from here. Okei. Okay. Älä please tapata itseäsi hänkin. Eikö sitten pysty vaihtamaan hiusten väriä? Se voi olla... Niinku... Oh-oh. Eikö tossa oikealla heti... sinihiuksinen? Shit! We're too late! Ei. Analysoi. Sinistä verta. Varmaan etsitään sinisen verien nää jäljet. Ja sitten... Joo, sarjan numero. Eiks toi sininen, niinku... sinihiuksinen? Se on toi. Tai se on tää! En tiiä, ohjelmaks toi niitä. Oh shit, joo, niitä on monta. Mä haluan ottaa Hänkki, mä en halua, että Hänk kuole. Mene, oh fuck. Nyt mä missasin tää. Älä, please. Noni, hoissaa mä, nyt mä. Ei, oo, mä en halua kuolla. Et lyö korkkarella mä. Ai. Nyt tää on nopeeta, Jesus Christ, tää on vaikee. Ha! Okei, hyvä, tiputit sen. Hänk, pärjäät sä. Vedä! Oh, ei ehkä ole mikään paras vaihtoehto. Joo! Okei. Okay. Potkaise! Come on! Noni, oh no! Kiva tappelu tää. Hänkö mitä sä pärjäät siellä? Mä lentelen täällä pitkin poike. Au. Hank, älä please kuole. Okay, ne auttaa toisia. Älkää please. Okei. Okay. Onks ne tyttöystäviä? Et me. Ne ei jätä toisiaan, sen mä huomaan. Ei sillä, et ainakaan lyö mua. Mitä mä nyt on? Kolmio! Oikealle, vasemmalle siis. Neljä. Oh fuck, mä painoin väärää nappia. Ei. R2. Oh, mä painoin sitä. Ei, väistä. Oh, mä väistin sen jotenkin. Noni. Ammu säästä. Fuck, en, säästä. Ai saa. I knew I was next. I was so scared. Joo. I begged him to stop, but he wouldn't. Ja sit sä tapoit sen. Joo. And so I put my hands around his throat, and I squeezed. Until he stopped moving. I didn't mean to kill him. I just wanted to stay alive. Get back to the one I love. Aww. Tosi sepe. I wanted her to hold me in her arms again. Make me forget about the humans. Eikä vihaatko ihmisiä? Eikö sille kamaa? Come on. Let's go. Aika cool, että ne niinku pystyy rakastuu toisiinsa. En mä tiedä kuka suunnitteli androidit, koska nämä androidit on hyvin eteviä, että nämä on niinku tosi ihmisenlaisia. Joo, on. Hyvä, että ne on ampunut. Jesus Christ. Ja. No, se oli ihan kiva käydä klubilla ja hoitaa hommat. Ja me saatiin niinku... Me onnistuttiin tässä ihan hyvin. Poikkeat pakeen ja mä oon ihan tyytyväinen siihen. Hänkin oli tyytyväinen. Kaikki oli tyytyväisiä ja mä olis painoin, että jatka, mutta mä en jatka. Että se oli vahinko. Me ei nyt... Jatketaan tosta, näette semmosen pikku freimin, mitä seuraavassa jaksossa tapahtuu. Pahoittelen tästä, joo, mutta aina me tiisi, se on tämmönen pieni teaseri. Mut joo, mä lopetan tän jakson tähän näin, että ja tehtävä kannalta saa tehdä lisää. Mä oon Kossun 07. Moro, nähdään seuraavassa jaksossa. Loppureijähys.